Hello ystävät. Nyt on mikrofoni ja nyt on lunta. Tulihan sitä. Samalla pääsee testailemaan vihdosta viimein näitä mikkejä. Huhuu! Kyllähän näitä on odotettukin. Mutta ei mitään, jatketaan kohta. Hello ystävät. Taas mennään. Nyt on mikrofonit. Hehe. Näitä onkin kauan odotettu. Nyt mä tiedän sentäs, että minkälaista jälkeen näillä saadaan aikaiseksi. Ainakin pikkasen on kokeillut. Tänään kunnon testilenkki. Hoksasin tuossa viikolla, että enpä ole ikinä käynyt Sipoonkorven kansallispuistossa talviaikaa. Vilkaisen luontoon.fi. Tarkistin, että onko täällä minkä verran ja mitä talvisaikaan, niin siellä kerrottiin, että ei ole talvikunnospitoa, ei siis aurata, mutta kuitenkin niin paljon täällä on kävijöitä, että nämä tamppaantuu nämä polut tänne. Mutta sään mukaan pitää tietysti varustautua ja lämpötilavaihtelut aiheuttaa tosi liukkaita paikkoja. Niin sitten ihan sen mukaan myös. Mutta nyt ajattelin lähteä testailemaan, että jos Kuusijärveltä pääsisi tonne Sipoonkorven kansallispuistoon ja siellä sitten katsotaan, että miten pitkälti ennen kuin koti kutsuu. Tässä nyt on kuitenkin aikaa. Mä keitin vedet termariin. Pääsee tekemään safkat vielä reissun päällä, jos siltä tuntuu. Ja no, en tiedä mikä siinä on. Olipa reppu mikä hyvänsä, niin se on aina ladattava ihan täyteen. Niin se oli näköjään tälläkin kertaa. Vajaalla kuormalla ei voi mennä. Mutta semmoista. Ei mitään. Jatketaan. Polun päälle. Elikkä täällä on nyt osa reitistä sitten yhteiskäytössä. Ja ladullahan ei tallata menee. Mutta nyt ollaan Pikkutassun sillalla. Tää yhdistää Kuusijärven ulkoilualueen Sipoonkorven kansallispuistoon. Menee vanhan Porvoontien ylitte. Komea silta. Silta kulkee muistaakseni 15 vai oliko peräti 20 metrin korkeudella. Tarkistan kotona ja laitan sitten vielä vähän speksejä tuohon kuvan kylkeen. Viime kesänä tästä tuli pyöräiltyä yli. Tuli seikkailtua tuolta alakauttakin. Laitan siitäkin kuvan tuohon ohjeen. Näette sitten, että minkälainen rakennelma.
Sipoonkorven kansallispuisto on niin pieni alue, että ei ainakaan itselle ole tullut vastaan vielä noita katvealueita, että kännykänkin avulla täällä hyvin pärjäilee. Sipoonkorven kansallispuistohan on perustettu 2011 vasta ja on pääkaupunkiseudun nuori kansallispuisto. Pinta-ala on tosiaan se 24 kilometriä. Siinäpä onkin komeasti haljennut kivi. Tai siirtolohkari ilmeisemmin. Ja onhan tuolla kokoakin. Onpas meidän tuohon viereen seisoo nähtävä. Pientä mittapuuta. Toki pieni se on kuvaajakin, niin saattaa vähän hämätä. Aha, ladun ylitys. No, tässä on sitten Risajärvi. Tuostaan pääsis oikaisee ihan jään poikki, mutta niin. Me taidetaan kiertää tuolta mettän reunaa pitkin. Kiertään tää Pisajärvi reitin myötäisesti, niin pääsette sitten vähän tutustua tähän itsekin. Käydään vilkaisen. Minkälaiset näkymät täältä on? Elikkä siinä olisi voinut telttailla, jos olisi halunnut.
Ja tänään on koko päivän ennuste -1 -2 astetta. Elikkä hyvin tärkenee ja kavereitten pettymykseksi ei oo karvalakki päässä. Riittää kyllä huomattavasti kevyempi varustus, mitä tässä viime kerroilla on ollut. Ja tiehän sitä ottaa kirkkaavärinen takki, jos mies hyytyy tänne matkan varrelle, että täältä sitten on helpompi löytää hangesta. No, menipä vähän synkäksi. Ohuempaa takkia vaan. Ihan sillä. Ja tosiaan tämmöttällä yhden päivän reissulla tuskin saa itteensä ihan ajettua loppuun asti. Tai mistä sitä tietää? Katsotaan minkälaista tarpomista tässä on vielä luvassa. Ihan on kunnon mäkeä täällä. Pieni tuulenvire käy vaan. Onhan täällä ihan nätin näköistä. Nämä maastojen vaihtelutkin on kuitenkin täällä pääkaupunkiseudulla mittapuulla ihan jees. On täällä näköjään muitakin. Katsotaan, mitä tuossa kyltissä sanoo. Tässä. Ah. Kartalla ollaan vielä joka tapauksessa. Tästä on hyvä jatkaa. Nyt tullaan täällä Talkin polttajapolvo. Katsotaan minkälaista maastoa täällä on palvelua. Niin, tulihan sekin juttu mieleen, että jos nyt sattuu mies hyytyä kesken matka, niin
Viime kesänä tuli pyörittyä siellä Loppiräyskällä suunnalla. Mulla taisi olla 2 yötä mulla oli reissussa jo takana ja 3. päivä alkoi todella kovalla ukkoskuuroilla ja sitten sadetta tuli sen koko päivän ja aamupäivästä lähdin liikkeelle läskipyörän kanssa ja oli reitin suunnitellut silleen, että meni pikkupolkuja pitkin. Olikin sitten vielä niin kapeita ne polut, että siellä ei oikein täysvarustuksen kanssa uskaltanut joka paikasta ajaa. Sitten suurimmaksi osaksi se alkoi olla semmoista, että siellä oli pakko taluttaa ja oman turvallisuudenkin vuoksi, että varusteet pysyy ehjänä. Ja niin sittenhän siinä päivän aikana kastui sukat, kalsarit, kaikki ihan litimäräksi. Kengät litimärät. Varusteet taisi olla suurimmaksi osaksi. Vaatteet oli joka tapauksessa. Vaikka sadevaatteet olikin päällä. Ja niin sitten kun ilta sellaisiin 6 aikoihin pääsin Vihrasta viime määränpäähän, niin tajusin, että olin kiireissä, niin kattonut pikkasen viikkaan se karttamerkinnä. Ei se ollutkaan kota, vaan se oli puuvaja tai puukatos grillipaikan vieressä. Ja iso kyltti, että leiriytyminen kielletty. No ei siinä sattuu olemaan semmonen koirankopin kokoinen puuvaja. Ja mä siinä sitten mahduin takapuoleen niin lykkää sinne katoksen alle ja siitä koirankopin luukusta sen verran pääsin istua sisään, että sain kännykän kosketusnäytön pidettyä suojassa sateelta, että pystyi sitä katsoa ja käymään läpi siinä. Ja olisikohan se ollut 5 kilometriä oli lähimmälle leiripaikalle. Ja siellä vaan ei ollut sitten mahdollista kuivatella noita varusteita. Nuotion olisi saanut kyllä, mutta sitten ne olisi tarpin alle joutunut heittää. Ja tarppihan ei luonnollisesti hirveän lähellä nuotiokaan viitti laittaa. No, siinä sitten pähkäili, että ei ole kengät varsinkaan ei ole aamuun mennessä mitenkään kerinnyt kuivuu. Ja katoin, kun siellä Lopen suunnalla oli siinäkin mielessä hyvä käydä pyörimässä, kun isälle kuitenkin suhteellisen lyhyt matka. Ja sinne sai luvan kanssa aina sitten tukipisteen perustaa. Et jos nyt jotain isompaa tulee tai jotain muuta, niin siinä oli apu lähellä sitten. No niitä ei tarvinnut, mutta sen päivän päätteeksi sitten katsoin, että 5 kilometriä sinne lähimmälle leiripaikalle. Tai sitten 35 kilometriä isän luokse läskipyörällä asfaltteja pitkin. Miehestä virta niin vähissä, että kyllä oli ihan kiikun kaakue. Kumpikaan ei oikein niinku houkutellut. Ei halunnut antaa periksi ja eikä kyllä myöskään se fillarimatka, mutta soitinpa sitten siinä isälle. Isä sitten naurahti, että minä siellä enää mietit, että tuu tänne kuivattelee, että hän pistää kuitenkin illaksi saunan lämpiin. Saat sitten katon alla lakanoissa nukkuu yössä.
No ei se ollut sitten kovin vaikea päätös. Siitähän sitä sitten tuli lähteä Polkkasen isälle ja päivän päätteeksi, että semmoinen kevyt polkaisu. Ja niin siellä oli hyvä tuulinen isä pitsojen kanssa valmiina vastassa. Käs sinne oli hyvä mennä. Sieltä tultiin alas. Nousumetrejä tälle päivälle ainakin kertyy. Sen verran on mäkinen tää maasto. Varsinkin tää kalkinpolttajan polku. On tää kyllä varmaan just sen takia se oma suosikki. Käytiin täällä viime kesänä tyttärenkin kanssa. Olipa muuten ensimmäinen yhteinen päiväpatikka, mikä tehtiin. Ihan se tytärkin kiinnosti sitten sen myötä, että voisihan sitä lähteä vielä joku toinenkin kerta johonkin kokeilemaan. Elikkä taisi olla ihan onnistunut reittivalinta meille. Toki
hyvässä seurassahan nämä on ilman kiirettä erittäin mukavia reissuja. Sitten tietty taas tyttären puolesta niin tiedä, että onko ollut miten laadukasta. Täällä onkin hienoja. Siinä olisi taukopaikka. Saas nähdä semmonen puuhuri täällä kyllä käy, että voi olla terveempää vaan laittaa töppöstä toisen. Että ajatuksena ei ole kuitenkaan saada itteensä kipeäksi. Katsotaan nyt vähän maisemia ja jatketaan sitten matkaa taas. Äänikkäästi. Tämmöstä maisemaa.
Siellä näkyy Hakunila. En tiedä näkyykö mitään selkeästi kameraan, mutta eräs vielä pyörii. Nyt kun tänne ollaan tultu, niin koulutaan vähän paikkoja. Täällä ei sit tietysti ole niin mukava polku dallailla mitä tuolla reitillä, mutta sehän ei tullut yllätyksenä ainakaan itsellä. Että semmoista maisemaa. Siinä onkin iso siirtolohkari. On kivellä koko. Kivelällä ei niinkään. Vilkaisin tuossa Google Mapsista nopea ja kotiin olisi vielä semmonen roheet 7 kilometriä tallettavaa, että eiköhän se ole tältä päivää aika nyt pistää tää retki kasaan ja suunnata kotiin syömään ja saunan lämmitykseen. Elikkä tämmönen retki tällä kertaa ja tämmösiä höpinöitä. Kiitos kun jaksoit katsella tänne asti. Jos nämä mun näköiset retket jatkossakin kiinnostaa seurata, niin pistä ihmeessä Ari Retket-kanava YouTubesta tilaukseen. Toivottavasti nähdään taas. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on morjens.
Tää saa kyllä mennä yhdellä. Mamma mia. Kenen idea tää oli? Katsotaan pääseekö tosta ylös. Jos ei, niin tähän tulee kontenttia. Mitä vittu?